Yeah, go for it. Perus tommonen sisääntulo huoltsikalle. Oh, Olikohan tässä tankki millä puolella? Ai, mulla on ollut ryyppy päällä koko ajan. Ei laiteta kovalle, ettei akku mene. Hitto, toi kyllä pitää korjata. Toi vie kauheasti lot of electricity go to the music if car is not running. Joo, ei juoksupensoja enää vuonna 1999. Tällaista se on. This is modern times. Enjoy your... It was a lot more fun to fool up in the Deimos. Ei tota. Vittu, söikö se mun rahat sinne? No niin. Sinne meni 100, kun nostin ton väärän pistoolin. Tän takia mä maksan aina kortin. Mut miksei se ota mun pinni? It's not too modern for 99. Voi muuten olla, että tili on tyhjä. Oot muuten ihan oikeassa. Se antaa samaan virheilmoituksen. Joko PIN on väärin tai tili on tyhjä, niin koskaan et tiedä kumpi meni pieleen. Sitten pitää niin selvittää sitä. Se on ihan totta. Tili voi olla tyhjä tai siellä ei ole sitä katevarauksen määrää. Seteleitä tää ei suostu syömään muuta kuin tämmöisen jatkuva suostuttelun kanssa. Mä oon tottunut dieseliä tankkaamaan niin paljon, että aina traktorilla tai tuolla kuorma-autolla täällä dieselitankilla.
Yes, the model is untextured at this time. Kato, se antoi mulle vähän ekstraa. 2 pennillä sai ekstraa. 2 pence worth of extra gasoline. Yes, the fuel price, hinta on muuttuva. Fuel price does change. Laululahjaksi oli mulle tuotu, syntymässä minulle se suotu. Muuta työtä kartoin elämässäni, laulutaitoa ylläpidin pikkupäissäni. There might be spoiler coming. Ah. Peliautomaatti! Kolikoista nautti! Oli viimeinen laatti! Rahat vei niin kuin tauti! Uhkapeli astronautti tyhjä! Lompakkoa rautti! Turja vaan koitti! Pelikonetta taas moitti! Vittu! Kun mitä vittu? Vittu! Vittu! Mitä vittu? Mitä vittu? Vittu! Vittu! Mitä vittu? Vittu! Pelikonetta taas moitti! Vittu pokkakone! On raatiopelätki! Meikäkätki! Anna kukku painoin jakoa! Anto ässän! On hiltimättä! Se laittoi vierestä mitä se luulee! Rupesko se vittuilee? Vittu! Vittu mitä vittu? Vittu mitä vittu? Vittu! Vittu! Vittu mitä vittu? Vittu mitä vittu? Vittu! Vittu! Vittu mitä vittu? I love this song. I must say, this is the stupidest song ever and I love it. Kaikki sukkaa sisään! Vaan nostetaan lisää! Nyt on vahi! Painele nappein tahi! Ei tullu muutosta sää! Päävoitto! Se jää 9! Vähän tapaa sua, kun laittaa liukasteen, niin kyllä ne alas mäntöön. Vaan nyt kyllä on No joo. semmoset olotilat päällä, että vähän nähättää. Ruletti! Kaikki punaiselle! Saletti! Päästä voitolle! No jahaa! Osu mustalle! Vitun pelle! Viimeinen kolikko! Se osu voitto! Pakko tuplata pieni vai iso? No iso! No vittu ei kun pieni! Vittu! Mitä vittu? Vittu! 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 Mitä vittu? Tää biisi perustuu siihen, kun joskus Airolan kanssa tuli pelattua